Tänään testataankin vähän sitten sivureittien kuntoa, eli metsien kuntoa. Rinteessä on vielä vähän lunta, mutta bikeparkin ratamestari niin siellä kovasti tekee töitä, että saadaan lumet veks. Se on ehkä helpommin sanottu kuin tehty, mutta Arto painaa. No niin, katsotaan miten käy. Mitä hissiä tarvi. Aloittelijat menee hissillä ylös. Meillä on vähän järeemmät vehkeet. Sotlausta. Siitä vähän hissilinjaa auki. Komeeta. Tää rako täytyy. Puut lähtee. Vähän on haastavat olosuhteet. Katsotaas, tuleeko mukkelis makkelis tässä nousulla. Väärä, mutta ei haittaa. Hehehehe.
pojat pyssäät. Niin, ne rupee reitit olemaan auki. Hissilinja ei ollut kauhean kiva ajaa vielä, mutta siitä se lähtee. Ei muuta kuin nähdään parkissa.